No niin, taas muuttu. Minä taas painoin stoppia, minä vähän siirsin tätä kameraa ja avot. Mä pystyä kartalla. Niin en keksinyt tota kauheasti niin mitään tämmöisen vlogi, tai tää on vasta alkamassa, niin mun aika hätäälkö. Mut tota, baby steps, antakaa armoa. Mut aina pitää kiittää noita tota sponsoreita kaikkia. Mun ei varsinaiset vielä on nyt tää vakinaista sponsoria, mut on mun muutama taho, ketkä on kuitenkin saattanut minut tähän pisteeseen, missä nyt ollaan. Aloitetaan vaikka iskä ja äiti, kiitos. Jumala, jos semmonen on isoäiti tietysti, sen äiti, isät, niin edelleen. Kaikki. Koko sukuhaara ihan jokaiseen suuntaan. Ja tota, esi-isät, ihan kaikki. Ihan kaikki sit voidaan mennä ihan... Tästä kiistellään koko ajan, että onko nyt evoluutio ja miten. Että ollaanko neandertaalit, ei ole kuulemma samoin kuin sapiensit, ok. Se on hyväksyttävä kaikki. No, jos mulla on jostain vedestä lähtenä, mulla on oltu jotain fisumaisia olioita, niin kiitos niillekin mun esi-isä fisuille. Ihan kaikki. Sille ensimmäiselle pikku pömpölle, mikä sit alkuräjähdyksestä, kiitos. Kiitos alkuräjähdys, että tapahuit. Jos näin on, jos ei, kiitos kuka vaan. Jos joku tuli tänne mun vlogiin hakee jotain niin absoluuttisia vastauksia, niin valitettavasti joudutte pettymään. Mie en osaa kertoa teille koko totuutta. Ja sit niin kiitoksia jäätiin vielä. Sitten yleensäkin kiitos ihan niin kuin taiteelle, lähdetään vaikka musiikista. Kiitos musiikille, kiitos just se Michael Jackson, kiitos Elvis, kiitos Beethoven. Kiitos se rumpujääpä, kuka löysi se jossain kumahtuva tum. Sitten se päätti toistaa sen pari kertaa, tum tum, tum. Ja sen jälkeen kaikkihan on vähän apinoinut siitä, että ilman sitä ei olisi rock and roll, ei olisi klassista musiikkia, mutta tum, tum, tum. Komppi, mitä käytetään lähes tulko joka biisissä nykyäänkin, niin kuin rumpu yleensäkin. Toivottavasti se suku saa jotain teostomassia tuossa. No. Sitten sitten kaikki raskaampi musiikki, kiitos. Kaikki kevyempi, kaikki se sitten välilläkin, ihan kaikille kiitos. Kaikkea tarvitaan tuon musiikki. Jos olisi sinne, että... Tai se vähän... En tiedä, mikä nyt tässä olisi... Niin, olisiko se vähän fuulaa, jos minä alkaisin tästä näin niin kuin... No joo, heavy on oikeeta mulle. Kiitos hevareille, mutta kaikki muut. En tiedä. Niin. Miksi joku kuuntelisi vaan hevimmin? Ja miksi pitää... En minä tiedä. Tulee vähän semmoinen... Palataan vuoteen 80 sinne Valtteralaan, kun noin punkkarit ja diinarit oli vastakkain. Niin kuin ne rockabilly-jäpät ja punkkarit. On tosi tärkeetä, että metsi kuuntelee vaan punkkiä. Noin kun tehdään rockia, meidän pitää tapella. Mä vihataan noin. Vuosi 80. Mä pitää peruutella Neandertal-kommenttia tai ainakin jotain risteymää on ollut. Mitä jos sit mennään parikin vuotta taaksepäin vielä, niin mistä asioista sit on myllyä saatu? Vielä vuonna 80 on saatu tuosta. Niin, kyllä tällä vuosituhannellakin on, vaikka noi Androidit on ihan paskoja. Ja iPhone sitä. Ja niissä on semmoset omat kuppi, kun ei niistä kuitenkaan tapella tuo kylillä. Mutta olisi kyllä ihan siistiä, jos niistä... Toisaalta niistä voisi alkaa järjestää jotain myllyä. Samsung vastaa Apple.
Nyt olisi siisti. Menisi tuon Kolumbuksen pihaa tsiikaamaan, kun nörtit hakkaisi toisiaan. Tässä on niin paljon parempi värin toista. Joo, joo, mutta tsiikaa prosessori. Minä. Vittu! Sama meininki silloin joskus oli punkis ja rockis. Mut kiitos punkkareille ja rockareille. Ihan tasapaljon. Ilman molempia teitä ei olisi moni nykyajan bändejä, mitä ilman ei tule olemaan tulevaisuuden bändejä. Et tum, tum, tum. Siitä se lähtee. Mä haluaisin kiittää myös tätä vaikka tuonne kuvataidesuunnalle, niin yleensäkin semmosia, ketkä ensin niitä, ketkä on osannut vähän niinku ennen kuin valokuvia on ollut, niin ne on osannut niin toistaa sen, mitä ne näkee, niin piirtää jokseenkin lähelle. Lähetään vaikka luolamaalla, kiitos teille. Ja sen jälkeen, ketkä on oppinut vähän niin kuin, että voi laittaa vähän tuommoista varjostustakin, laittaa tuonne vähän tummempaa, tuohon vähän vaaleampaa, niin saadaan vähän kolmiulotteen. Ihan oikein. Ja kiitos myös, mitä kaikki ymmärrä. Mennään surrealismiin henkilökohtaisesti. Mä etsin dikkaa tosi paljon. Sitten kubismi, mikä mulla on vähän semmoinen vieras, mutta minä ymmärrän kyllä sen, minä ymmärrän sen olemassaolo ja sen tarpeen. Jopa tietysti määrin vaikka dadaismi, niin ei se nyt ole siinä. Rajoja pitää kokeilla. Mut ensisijaisesti kiitos sille, kuka sen ensimmäisen nuolen pää sinne piirsi. Siitä on kaikki mulla apinoitu. Aahan on ihan, sehän on ihan semmonen nuolen muotoinenkin. Se on ihan tämmönen meidän, mikä tää on? On näin vittu jotain. En muista edes. En muista vaan kyrilliset. Ne on nyt venäläisiä. Tää on ollut tää nyt ihan joku. En muista. Ihan samoin, mä oon niinku nuolenpää. Kyrillisissä on varmaan joku ihan kanssa nuolenpäällä, mutta siitä no saa. Sen takia mä oon ensimmäisenä, kun se nuolenpää kirjoitus oli ekana. Pien tietoisku. Sitten taiteesta, jos jatketaan sarjakuvat. Vähäksytty taidemuoto tällä hetkellä. On siellä kaikki näitä. Niin on ollut edelläkävijöitä. Kaikki teräsmiehet, mustanaamio. Nykyään ne vaikuttaa ihan vitun dorkilti. Ihan. Joku jääpä. Se on niinku kaikki mahdolliset voimat. Tosi siistiä. Sille niinku kryptoniitti on sen ainoa heikkous. Onneksi on edes se kryptoniitti. Vittu olisi tylsä, jos ei ole se sitä. Mutta silti on se silti vähän tylsä. Mustanaamio. Tosi rasistista tänä päivänä. Tosi rasistinen. Mulle se on ihan ok. En tiedä, mä oon vanhana. Mut silti, sit ollaan päästy tähän päivään. Meillä on Viivi ja Wagner. Meillä on se Pertti ja Fingerborg. Niin. Sit mennään seuraavaksi. Mitäkään muita tommosia taidemuotoja on? Mieleen, mun tulee vaan niinku piirtäminen ja sit tommonen ääneen liittyvä. Ei oo mitään hajutaidetta. Onko? On ihan sikasiisti, kun on ihan uusi juttu. Nyt tuli tää uusi hajutorjo. Tietenkin meni se. Että mitä elämyksiä. Tuo Nero. Toi hajuartisti, toi Nero. Toinen voisi olla silleen. Ei tää nyt oikein haise mieleen. Kuka vaan voi tehdä tommosen hajun? Toi jääpä ei vaan hiffaa tot juttua. Sama. Sitten taas punkkarit ja diinarit vastakkain hajun muodossa tällä kertaa. Kauhean mylly. iPhoneit lentelis. Ja Androidit. Ketä muuta me voi vielä kiittää? Kiitinkö me sit rumpaliin? Kiitetään. Tum. Tum tum. Sitten. En minä oikein keksi enää ketään muuta kiittää. Joo, nyt päästään itse asiaan. Vuosaares, kauppakeskus Kolumbus.
Niin tämä koko juttu oikeastaan sai alkunsa siitä. Minä tapasin sen kukkakauppiaan. Ja huom, siellä on kaksi kukkakauppaa. Toinen on siellä alakerrassa, missä on S-Market. Ja siinä se on vähän snadimpi. En tarkoita sitä. Ei ole pahaa sanottavaa siitä kukkakaupasta, mutta jos mun pitäisi henkilökohtaisesti valita, suoraan liukuportaat ylös, siinä on heti toinen. Täysin niin överin hyvää kukkakauppapalvelua, ette tuu sama mistään. Mykisti ihan täysin. Sen ihan kiitoksen sanon vielä. No sitä meidän piti kiittää, kun en tiedä mihin levityksellä menee, mutta sanotaan vaan, että Timo. Timo. Timo.